Liisa, missä olemme? Liisa! Liisa, mikset vastaa? Kuulostat jotenkin oudolle. Onko kaikki hyvin? On kaikki hyvin. En tiedä mitä tapahtui. Olette vaarassa. Kuka puhui? Juostaan! Mennään tuosta portista kohti linnaa. Uhrit saapuu linnaamme, kohta saadaan syötävää. Otetaanko tyttö tää? Aamupalaks toinen jää. Katson pimeässä, kutsun heitä, tulkaa tänne luokseni. Janoan verta, himoisen lihaa, saavuitte tänne vuokseni. Tytöt jatkaa kulkuaan. Kielletty kammioon. Ovet avaan naristen. Varollani on. Täällä on pimeää. Pääsemmekö koskaan pois? Tänne jäimme ikuisesti. Apua! Ai, niula. Yön lapset, tulkaa tänne, tää on teille murkinaa. Vatsat täyteen ihmislihaa, tuoretta verta juotavaa. Tähden etsii uhria uutta, lapset kohta nukkumaan. Lennän yön pimeyteen, uuden uhrin jostain saan.